täällä pitkästä aikaa ja ruvetaan vähän pelailemaan Fortnitea, kun sitä ei ole vielä meidän kanavalla kertaakaan pelattu. Ja vierailevana äänitähtenä mukana Turisas 15, eli meikäläisen poika. Yes. Hetken aikaa katsojat joutuu kattoo tätä alkunäyttöä, kun tosissaan Turisas on matsissa vielä, mutta tulee kohta vissiin loppuun, niin päästään sitten mähisemään porukalla. Vielä menee hetki. Joo, ei oo kiirettä. Katsojille kontentti. Ja tosissaan pahoittelut, että ei oo YouTubeen nyt tullut uusia videoita pitkään aikaan. Yritetään nyt taas ruveta niitä teille tekemään. Oi saakeli. Tuo botti kyllä vittu, eikö saa ampua? Joo. Mitä? Mitä? On botti. Niitä voi olla joo. Jaa, mulla on loppus päätrinkurit keskellä. Ai joo. Miksi mulla ei kuulu pliään? Mitä? Mitä vittua? Tää nauhoitus alkoi hyvin, mulla ei kuulu peliäänet. Aha. Mitä vittua on tapahtunut? Idonno. Ei kun mitä? No nyt tää kuuluu. Mikähän siinä nyt oli äsken joku bugi, että ei kuulu? En tiedä. Joo, no ei se mitään. Eihän se mene kuvaa videolle, mutta piikkuvikoja. Helppo korjata. Niin. Heti alkaa hyvin tämäkin video. Helppoa se on korjata, ite ei korjattu. Niin. Montako tyyppiä tässä nyt on? Kuolen nyt, niin päästään pelaamaan. Ei pysty kuolemaan, kun tää on ränkketi, saatana. Vittu lähen karkkuun vielä. Paljon on vielä jäljellä noita. Nelee ja... No ei oo enää monta. Ei. Tää on kyllä vankikarkuri nyt, saatana. Kello on 5, mulla on liikaa energiaa. Voitko nyt vittu lähteä vielä enemmän karkkuun siinä, saatana?
Ja no tuo on mennyt. No, ja sitten kun mä oon Mennään. tappanut senkin, niin pääsee siitäkin matsista. Pitää päästä sinne, missä se on. Vittu, nythän se hävisti jotenkin. Ai. Ihan oikeesti tuo on joku karku nyt. Mikä edes vankikarkuli? Niinpä. Kyllä vain. Nyt se yrittää ammuskella minua just. Ai. Joo, me katkaisen pikkuseksi aikaa otan nauhoituksen, niin palautaanpa sitten taas nauhoituksen pariin. Joo, justiin kuolin. Ai jaa, no en me sit katkaise tätä nauhoitusta kuitenkaan, kerta pääsit hengestä. Arvelin, että kestääkö 20 minuuttia, että pääsee. Ei tuo niin pitkästi tommonen kyllä vasta. Semmoiset 10 minuuttia tässä on mennyt nauhaan, mutta eihän se väärin ole. Hyvä, hyvä. Se on hyvä se.
Tää tulla lisää, no tää saat sekin tämmöis. Niin, noita näköjään on vittu. Siitä taitaa luo. Täällä on aivan liian hiljasta täällä kentässä. Aha, oikealla päin ammuskellaan jossain. Siellä on tuo joku kolikko. Se jäi sinne. Niin, ei kun täältä juoksemalla kato. Perässä. Oo. Tästä tiedätte missä ne on. Tuossa meni yksi. Ainakin. No tää kuoli. Ai saatana. En tiedä mikä tää on, mutta on kummiskin saatana. Täällä on niinku... Missä se menee? Vielä jossa. Tuossa alhaalla. Joo, 56 silti. Ai vittu! Kuolit se. Konttailen tän. Ampuu sitä alhaalta. Tuossa on tuo näyttäisi ampumaan, mutta ei ammu kohta enää. Jäi. No tällähän on vittu kaikki. Mie yritän ryömiä sinne. Mietun vasta. Saakeli kun se pääsi yllättää tuosta en kerennyt reagoimaan tarpeeksi nopeasti. Joo. Tuolla on sullekin kruununpannossa jossain rakenteessa. Periaatteessa tarvii nyt kun tuosta tuohon jo. Oliko tässä? Juu, päällä. Vedä nyt saatana se. Ei ollut. Täällä on tommonen. Ei siis mie kyllä varastan tuon, niin se Passi ja tuon. Tuossa on tonne toinen kultainen SMG, niin ihan siis. Tappaa muuten toinen tällä. Joo. Sivullakin jossa on se miekka, niin parat vaan right-klikkiin, niin se lentää tuon. Oho! Tai toista nappia. Just no. Lentävä kalakukkosa. Nimenomaan. Täällä on bottia. On. Siinä on. Haluatko muuten toisen tämmösen menee löytyy? Voin ottaa. Sä oot sieltä ja sit. Anna olla hyvä alueella. Ei näköi. Se ei ollutkaan olla pystyssä. Oi! On siellä sitten lento. Päätin hypätä joo. Tää on ihan hyvä, että mä liitin. Miksi tuossa äsken oli takana tyyppi? Ammu. Vitun lentokalaa saa. Jaha. Vitun lentävä kalakukko, se kuoli siihen.
Eikö täällä ollut toinenkin? Minun mielestä täällä oli jossain toinen äsken. Niin näin miekin jo. Helvettiin se meni. Näki meidät, niin lähti juoksemaan. karkuulleks. Pelkuri perkele. Mikä se oli muuten se Wolf-questi, mitä siellä pelasit? Se on tuo Mario Vellasta. Tuu vettäis ladia. Semmonen susipeli. Varmaan vettäis ladia, kun ei oo rengasta. Oho, unohtu. Jäi matkan varrella. Niin. Siellä meni yksi tyyppi. Missä? Tuossa on niin alhaalla veteellä. Ai alhaalla, joo. Ja puoli. On täällä toinenkin jossain. Ammu. Niinpä onkin vittu ammuttaa just. Mistä vitusta se on? Se on täällä, Tuolta mutta mennään sitä ei hakemaan. näe. Se on täällä näin. Se on niin kaukana se. Oo. Tää asuu tällä hevonkuussa. Mä oon aivan varma, että tää on ollut haastetta. Mulla on tämmönen ase tosiaan. Ai niin kuolen minäkin kohta. Älä kuole. Yritän olla kuolematta, mutta en tiedä kauan pysyy hengissä. Pizza. Pizza boy. Mistä se kyrpä minua ammuu? Onks täällä mukaan vielä joku? Ammu siellä joku jossain. Missä helvetissä? En minä Täällä jossain vuoren päällä. Mitä vittu? Niin, Sä just riivuutattiin joku. tuolla. Just laskemassa toisen vuoron. Hittiä me mennään alueelta ulospäin justiinsa. Tuu mukana. Vittu, täällä on botteja. Mä nyt lähtee väärään suuntaan. Hienoa, hienoa. Onneksi on tää pelin paras purusti vittu. No mihin ne vittu nyt lähti hiikämään? Tuossa. No. Äläkä saatana minulta pannutta. Yks kuoli? Ai saatana. Niissä on sinun varmuus. Saat se siihen. Mikä sinä on? Tuu saatana. Varo, stormi. Oi saatana! Juokse. Ui. Konttas sen kaverin luokse, mutta kaveria ei näkyy. Tuolla on nyt viivassa jälleen vitun kerran saatana. Umpuska just. Jää yksi. Finissasin. Mennäänkö mä hakemaan? Mennään. Joo! 300. Ilmaa 110 vittu. Lähtikö se karhu? Vittu mä en se ammu. Jonnekin tuo meni.
En se ampu tuota bottia, satana. Täällä nää. Jäi. On ihan randomilla tarkistamaan tän, niin täällä en tulisi. On kultainen. Snaari. Kelepaa. Ai aina saa anna mulle mekki. No vittu. No, täällä on porukka. Tää stormi. No niin, tietysti. Vittu se tulee kaikista huonoin paikka aika. Kuka ampui mistä? Vittu siinä. No ei oo. No voi vittu ja tänne vetteen. Joo. Täällä menee yksi. Ei me ennen. Siellä vuoren päällä yksi antoi mulle sniperista. Vitu puhuin. Ai saatana, sain perseen. Ai! Oi oi. Joo, ei mitään. Ai ai. Voi. Kävinkö mä lopussa? Käypä. Joo, pistä tähän video nauhoituskin. Tähän. Niin. Mutta joo, Maken ja Pekin kanava. Pekki kuittaa tältä videolta ja näemme taas seuraavalla videolla sitten.